Olisikohan peräti 14. päivä 8. 2014. Ensimmäistä kertaa tänä kesänä kävi heittämässä vilikkua, niin uskomattomalta kuin se kuulostaakin. Näin se on vain aika kulunut. Ei ole kerin. No, siellä on nyt pari haukia. Semmosia mukavia ruokakaloja, ei mitään valtavia. Samoin nuo haveneet on semmoista vähän pienempää sorttia, mutta kyllä ne syö. Lihaa sitä on niissäkin. Yllätys, yllätys. Reissussa ollaan vanhalla sotaratsulla. Siinä on mahtava vehje, joka kuljettaa paikasta toiseen, ainakin toistaiseksi luotettavasti. No on se toki muutaman kerran tielle jättänyt, että sillä on joku vaijeri mennyt poikki. Itse asiassa ei tuossa tälläkään hetkellä vaihteet ei toimi. Mutta tällä sitä on kuljettu ja tullaan kulkemaan. Sillä on mustikkaa tänä syksynä jo toistakymmentä litraa rajattu pois mettästä ja nyt nuo kalaat ja näin poispäin. Vallan monitoimivehi.